SM eli Spinjitzu-mestari on suomalainen Lego-tubettaja, jonka tavoitteena on olla Suomen isoin Lego-aiheinen kanava. Tänään selvitämme, onko SM:llä puhtaat jauhot pussissa vai piilotteleeko viattoman Arin profiilikuvan takana jokin synkempi salaisuus? Videossaan katsoin Dreamsin, jotta sun ei tarvitse. SM toteaa seuraavasti. Te voitte varmaan jo päätellä, että tämä video sisältää spoilereita. Eli jos te ette ole katsoneet tätä, niin sitten ei kannata katsoa tätä videoa pidemmän. Huomaatteko siinä jotain epäilyttävää? Niin minäkin. Emme saa ohjeiden mukaan katsoa tätä videota enää pidemmälle, ellemme ole nähneet sitä jo. Mitä siis tuolloin vielä Surre-aliasta käyttävä Spinjitzu-mestari mahtaa yrittää peitellä? Hieman myöhemmin samassa videossa hän sanoo. Sitten mä tykkäsin myös paljon siitä, että Logan ystävystyi sen yhden painajaiskuninkaan Katyrin kanssa. Kannattaako SM siis tällaista Illuminati-tematiikkaa käyttävien henkilöiden kätyreihin ystävystymistä? Pahoin pelkään. SM pitää mystisen 3 kuukauden tauon YouTubesta ja sen jälkeen palaa uudelleen brändäten itsensä Spinjitzu-mestariksi ja ilmoittaa editointikisasta, jonka järjestää itse. Ensimmäinen asia, jonka hän kuitenkin tekee, on houkutella ihmisiä liittymään hänen kanavansa tilaajiin. Joten hei, jos ehdit jo lähteä mun kanavalta, niin nyt kannattaa tulla mukaan, koska mulla on huikeita videoita tulossa. Epäilyttävää toimintaa, joten katsotaan asiaa tarkemmin. Spinjitzu-mestari, SM, Suomen mestari, SM Entertainment. Kuka on GOAT? Puolukahillo. Ei voi olla, ratkaisin juuri kaiken. Uudelleen brändäyksessä SM vaihtoi bannerikseen ja profiilikuvakseen YouTubessa Kain. Kai on tunnettu artisti SM Entertainmentin alla. Hänen urastaan Super M-yhtyeen päätanssijana. Huomaatteko tekin piiloviestin seuraavasta kappaleesta? Aivan oikein. SM Entertainment ei pidä sateesta. Koreassa sataa. Suomessa ei. Olisiko mahdollista, että SM Entertainmentin perustaja Isuman olisi käännyttänyt jo valmiiksi Illuminati-myönteisen SMin joukkoonsa olemaan koko Suomen tuleva mestari ja suurin Lego-aiheinen kanava hänen mystisen taukonsa aikana ja laskelmoinut uudelleen brändäyksen ja editointikisan hämäykseksi? Tietenkin. SM Entertainmentillä on Instagramissa 7305 postausta. Puolukka ei kuki 10 kuukautena vuodesta. Jos jaamme 7305 10 ja pyöristämme sen kokonaislukuun, saamme 731. SMin viihdyttävää kanavaa tilaa tällä hetkellä 731 ihmistä, joten SM on Illuminati confirmed. Tämä selittää myös, miksi hänen Instagramin profiilikuvansa ei ole ollenkaan yhtä viaton Arin. Hän savennut silmään,